Frussissa edetään seuraavaksi. Puhutaan 20 vuoden kokemuksesta puolustusvälineteollisuudessa. Mainostan samalla tässä tilaisuutta kello 10. Startup-kilpailun finaali. Eli eilenhän kuunneltiin 5 eri startuppia tuolla paikallisessa isossa ravintolassa ja finalistitkin sieltä selvisivät. Ja he esittäytyvät ja pitävät sen oman tiukan 3-minuuttisen tuossa puolen tunnin kuluttua ja tätä kannattaa sitten seurata. Valtaosa taitaa puhua muuten englanniksi kansainväliseen tyyliin ainakin eilisestä, niin on tieto tänne kiiriytynyt. Seuraavaksi kuullaan asiantuntija, jonka tausta on maataloudessa, mutta lopulta aurat vaihtuivat aseisiin. Teollisuusneuvos Raimo Karjalainen on luotsannut Sakon pienestä tehtaasta maailman maineeseen osana italialaista Berettaa. Mies tunnetaan käytännönläheisenä johtajana, joka arvostaa kovasti myöskin kotiseutuaan, eli Nokiaa ja ennen kaikkea hyvää omistajuutta. Raimo Karjalainen, ole hyvä. Arvoisat tilaisuuteen osallistujat ja kiitos kutsusta tulla tänne jakamaan omia kokemuksia puolustusvälineteollisuudesta noin reilun 20 vuoden ajalta. Minun esitys ehkä enemmänkin on kokemuksia, miten vientitoimintaa tehdään ja miten vientitoimintaa pääsee tekemään. Ehkä vähän tulee vastauksia tuohon äskeiseen kysymykseenkin, että miten pääsee NATO-asiakkaaksi. Voi vahvistaa, että ei se ihan helppo tie ole, että kyllä se aika mutkikas on. Mutta tuosta taustaa ennen kuin kerron, niin haluan kertoa teille, että mihin tämä minun kokemus perustuu. Myöskin vähän, että minkälaisia tuotteita, mihin mä olen osallistunut viennissä, että minkälaisiin tuotteiden vientiin mä olen osallistunut. Ihan lyhyesti tuosta hankistoprosessista ja viimeisenä tuosta vastuullisuudella kilpailuetua, niin siitä teemasta. Tähän alkuun, niin kun se tuli esille, että mä olen tehnyt pitkän työuran tuolla Sakolla. Olen ollut Sakon toimitusjohtajana ja jätin ne tehtävät tuossa 24 vuoden lopussa. Olen tällä hetkellä Sakon hallituksessa ja sitten muutamassa muussakin hallituksessa, mutta Sakon hallituksella täällä esiin. Tuossa on Sakon tuotteet, niin saatte käsityksen, minkälaisia tuotteita ja mistä tuotteista minä puhun. Tuossa kenraali Kivinen äsken mainitsi innovatiiviset tuotteet. Mä tuossa myöhemmässä esityksessä tuun kertoo vähän, mitä on innovatiiviset tuotteet, tämmöiset perinteiset tuotteet. Sakon tuotteet on tyypillisesti kaksikäyttötuotteita ja edustavat tämmöistä perinteistä tuotetta. Siinä on polttilukkoiset kiväärit, tarkkuuskivääri ehkä se kaikkein laajemmalle levinnyt. Sitten on uudelleen valmistukseen palanneet automaatti- ja puoliautomaattikiväärit. Sako valmisti viimeksi automaattikiväärit 90-luvun lopussa. Kuvastaa tuotteiden elinikää, että ne on edelleen puolustusvoimien käytössä tai tavanimat olla ihan sieltä 70-80-luvulta valmistettu, että elinikä on varsin pitkä perinteisesti ollut. Patruunatuotanto kuuluu keskeisenä osana ja ehkä viime aikoina korostetusti on erilaiset varusteet, että aseita ei pelkästään oikeastaan myydä enää ollenkaan, vaan aina niihin liittyy optiikkaa ja se on se alue, mikä kehittyy kaikkein eniten. Palaan tuossa myöhemmin siihen kehitykseen. Ja kun järjestelmät monimutkaistuu, niin myöskin sitten koulutuksella on iso merkitys sekä käyttäjäkoulutuksella että myöskin huoltokoulutuksella. Tässä taustaa, että minkä tyyppisien tuotteiden parissa se minun kokemus on hankittu. Tuossa lyhyesti Sakon tunnuslukuja, saatte vähän koko luokkaa, minkälainen yritys Sako on. Tuossa tuli, että pienestä yrityksestä isoksi kasvanut. No, olemme kohtuu keskivertoyritys Suomessa, liikevaihtoa tuonne vajaa 150 miljoonaa, henkilöstöä tuonne reilu 400. Kivääreitä valmistui viime vuonna tuommoinen 140 000, eli noin 700 asetta per päivässä, ja patruunoita tuommoinen 12 miljoonaa. Pääpaikka on Riihimäellä, ja sitten myöskin 2 pienempää paikkaa Hausjärvellä on paikka, jossa tehdään patruunoiden lataustoiminta, ja sitten tuolla Keski-Suomessa on pieni koneistusyksikkö, jossa tehdään sitten osia kivääreihin. Mutta tuo koko luokka on, että noin 400 henkilöä on Sakolla töissä. Sitten tuosta kaksikäyttötuotteesta
mistä jo vähän kenraali Kivinenkin mainitsi, niin tyypillisesti Sakon tuotteet on kaksikäyttötuotteita, ja se tarkoittaa, että niitä hyvin samanlaisia malleja voidaan käyttää myös siviilikäytössä ja viranomaiskäytössä. Jotkut mallit on ihan suoraan, molemmissa käytetään, tai sitten niissä on pieniä eroja. Ja se edut on sama valmistuskapasiteetti yleensä käy tähän valmistukseen, jolloin saadaan volyymihyötyä. Sitten se tasaa volyymivaihteluja. Viranomaiskauppa hyvin monesti, varsinkin vientikauppa, on projektikauppaa. Ja joskus niitä projekteja on, ja joskus niitä sitten ei ole. Niin tämä siviilituotanto tasapainottaa sitä kausivaihtelua. Eli se on erittäin hyvä. Ainakin meidän Sakon kokemuksesta niin se on äärettömän tärkeää ollut, että on se siviilituote siinä rinnalla. Ja sitten se auttaa myöskin tuossa elinkaaripalvelusta, mistä varmaan paneelikeskustelussa taidetaan puhua tästä elinkaaripalvelusta, niin myöskin sen toteuttamista helpottuu, kun koko ajan tehtaalla on tekemistä. Sitten näistä tuotteista, tuossa oli edellisessä puheenvuorossa oli jo esillä, että on tämmöiset uuden teknologian tuotteet, ja nämä puolustusvälinetuotteet voi jakaa tietysti monella tapaa. Mä olen tässä esityksessä jakanut ne tämmöisen uuden teknologian tuotteisiin. Tuossa on pari kuvaa sitten droneista ja lennokista, joka ehkä tyypillisesti edustaa näitä. Ja sitten on tämmöisiä perinteisiä tuotteita. Nämä innovatiiviset tuotteet, sellaisia tuotteita ei välttämättä aikaisemmin ole ollut olemassa. Ne tuo täysin uutta suorituskykyä, niin kuin ehkä siellä Ukrainassa on huomattu. Näiden elinkaari voi olla hyvinkin lyhyt. Tämmöinen kamikaze-dronehan elinkaari on suunnilleen sen ajan, kun se lentää siellä. Ja johtuen tuosta, että teknologia valtaosaltaan vanhenee hyvin nopeasti, niin tämä varastoon valmistaminen on hyvin tarkkaan harkittava, milloin tämä kannattaa valmistaa varastoon ja milloin ei. Vai tehdäänkö vaan valmiudet sitten valmistaa niitä tarvittaessa. Yleensä puolustusteollisuudessa referenssit on eduksi, mutta ne uusien tuotteiden osalta se ei ole sille välttämätöntä, eikä monesti niitä ole olemassakaan, kun on täysin uusia tuotteita. Näissä hankintaprosessit, tuossa äsken kuulimme, että Naton hankintaprosessi on hyvin monimutkainen ja pitkä, niin näissä hankintaprosessit ovat hyvinkin nopeita. Ja monet näistä ei tarvitse kovin isoja alkuinvestointeja, niin ne soveltuu myös pienemmille yrityksille. Ja tuossa oli esillä, Puolustusvoimat on perustanut tämmöisen innovaatioyksikön tutkimuslaitoksen yhteyteen, ja he ehkä etupäässä keskittyy nimenomaan sitten viemään eteenpäin tämmöisiä saamia hyviä innovatiivisia tuotekehityshankkeita. Ja tämä on hyvä kanava, mikä nyt Puolustusvoimilla on tämmöinen yksi kontaktipinta, jos on hyviä ajatuksia, innovaatioita, niin nyt on olemassa selvä rajapinta, mihinkä voi näitä ajatuksia ideoitaan tuoda. Aikaisemmin se ei ollut ihan niin selvä, kun nyt tämä on erittäin hyvä hanke, mikä nyt Puolustusvoimilla on menossa. Sitten tämmöinen olemassa olevan teknologian tuotteet, joiden parissa minun oma kokemukseni pääasiassa on. Ne hyvin pitkälle perustuu olemassa olevaan teknologiaan ja korvaa yleensä käytössä olleen tuotteen. Nämä innovatiiviset tuotteet on yleensä myöskin semmoiset, että niitä ei ole koskaan ollut, mutta nämä vanhan teknologian tuotteet, ne korvaa jonkun jo käytössä olevan tuotteen, jolle myös se hankintasykli ja se uusiutuminen on pitkäjänteisempää. Ja näillä uusilla ominaisuuksilla tuodaan uutta suorituskykyä. Elinkaari yleensä on hyvin pitkä. Niin kuin mä tuossa mainitsin, niin Suomen puolustusvoimat käyttää Sakon valmistamia rynnäkkökivääreitä, jotka on tehty tuolla 80-luvulla, eli ne on tosi pitkäaikaisia. Mutta nyt tulevaisuudessa tämä sykli varmasti tulee lyhenee. Itse hankintaprosessi on hyvin pitkä, johtuen laajasta testauksesta. Ja tähän asti nämä tuotteet on aika pitkälle ostettu ja hankittu sillä periaatteella, että ne on 100% valmiita ennen kuin ne otetaan käyttöön, niin kuin kenraali Kivinen tuossa äsken mainitsi.
Ja tähän asti on toimittu tällä periaatteella, että en tiedä, tuleeko se sitten vähän muuttua myöskin näissä tuotteissa myöhemmin. Nämä yleensä vaatii suuret investoinnit, ellei jo ole olemassa valmistuskapasiteettia. Ja siitä johtuen ehkä pitää olla yrityksellä vähän isompi yritys tai taustajoukkoja. Tuossa kuvassa on tyypillisiä. Siinä on pari Sakon tuotetta ja sitten tuossa on yksi tyypillinen myöskin uuden teknologia tai uudistettu on Sisun panssaroitu ajoneuvo. Otin tähän esitykseen, kun olen Sisun hallituksessa, niin vähän Sisua mainostetaan samalla. Sitten jokunen sana tuosta hankintaprosessista vientiprosesseissa. Sako toimii noin 60 eri maassa ja meillä on kokemusta noin 60 eri toimintatavasta myöskin. Eli ne toimintatavat niissä voi olla hyvinkin suuria eroja. Ja sopimusrakenteet on myöskin hyvin erilaisia. Ja pääsääntöisesti sopimukset laaditaan asiakkaan maan ehdoilla. Ja niissä on aika isojakin eroja ja siinä mielessä on hyvin tärkeää, että ainakin joihinkin pääkohtiin, hyvin kriittisiin kohtiin saadaan sopimukseen kohtia, joissa noudatetaan yleisiä sopimusehtoja. Paikallinen tuntemus meidän oppien mukaan on lähes välttämätöntä. Ja yksi tapa hankkia sitä paikallista tuntemusta on käyttää agentteja tai muita yhteistyökumppaneita. Meillä on kokemus siitä, että ilman tämmöistä paikallista tuntemusta niin voi onnistua, mutta on todella pitkä tie. Sitten yksi hyvä tapa toimia on, että jos on päähankkijana siellä kohdemaassa toimiva yritys, jolloin ne maan sisäiset sopimusehdot, ne laaditaan tämän päähankkijan ja sen asiakkaan kesken, jolloin tässä tapauksessa niin kuin itse toimitaan osatoimittajana tälle päähankkijalle, jossa monesti voidaan soveltaa yleisiä sopimusehtoja. Tällä on hyvä tapa pienentää maakohtaisia riskejä. Meidän kokemus on, että jossakin maissa on sisäisiä hyvinkin tarkkoja, tiukkoja vaateita ja lakipykäliä, mutta todellisuudessa niitä ei koskaan sovelleta. Mutta jos ei tunne sitä paikallista kulttuuria, niin eihän tätä voi tietää. Sitten tuommoinen huomio, että suurlähetystöjä on Suomellakin hyvin monessa maassa, myöskin sotilasasiamiehiä, niin niiden tietämystä kyllä kannattaa hyödyntää. Heillä on myöskin sitä paikallista tuntemusta. Ja yhteistyö alalla toimien yritysten kanssa, jos joku yritys jo on siellä maassa, niin kannattaa tehdä. Ehkä tuommoinen kiteytys tuohon: kannattaa perehtyä tarjousmahdollisuuteen huolellisesti ja käyttää aikaa ja asiantuntijoita. Koskaan sitä sopimuskohteesta ei liikaa tiedä. Tässä on hyvin tyypillinen kuvaus hankintaprosessista. Käyn pääkohtia läpi, tässä aika paljon tekstiä. Yleensä ensimmäisenä tulee tämmöinen tietopyyntö, jossa asiakas kartoittaa, se on etukäteen selvittänyt, mitkä yritykset kenties pystyisivät tarjoamaan heidän tarpeisiinsa tuotteita. Ja lähetetään tietopyyntö valituille yrityksille. Ja sitten kun he ovat saaneet takaisin nämä tietopyynnöt, niin näiden tietopyyntöjen perusteella vielä varmistetaan, että mitkä näistä yrityksistä kenties voisi olla semmoisia, että joille voidaan lähettää tarjouspyyntö. Ja yleensä siinä aikajänne on tuommoinen 6-12 kuukautta. Sen jälkeen kun tarjous on lähetetty, asiakkaalla alkaa testaustoiminta. Ja meidän kokemuksen mukaan näissä tuotteissa, mitä Sako valmistaa, niin se testaus yleensä on tuossa puolesta vuodesta vuoteen 2 vuotta. On se aikajänne. Sitten tehdään
mahdollinen sopimus, ja siitä sopimuksesta on noin alle vuosi aikaa toimittaa ensimmäiset toimitukset, ja se ensimmäiseen toimitukseen yleensä liittyy vastaanottotarkastus, ensin siellä toimittajan tiloissa, sitten asiakkaan tiloissa, ja lopullinen hyväksyntä sitten siellä asiakkaan todellisissa käyttöolosuhteissa. Ja näihin liittyy näihin vastaanottoihin myöskin sitten käyttäjien koulutus ja myöskin huoltajien koulutus. Sitten alkaa sarjatoimitukset ja takuaikainen palvelu. Takuu on maakohtaisesti sovittamassa, yleensä se on vähintään se 2 vuotta. Ja sitten samassa yhteydessä siihen sopimukseen voidaan sopia myöskin tämä elinikäinen palvelu. Se voi sisältää myös, että se tuote sitten, jos siihen tehdään tuon toimituksen aikana parannuksia tai kehityshankkeita, niin ne voidaan sisällyttää, että ne sitten päivitetään näihin jo toimitettuihin tuotteisiin. Joko ne kuuluu siihen sopimukseen tai sitten niistä voidaan ottaa erillinen hinta. Ja näissä Sakon tyyppisissä tuotteissa niin tämä elinkaaripalvelu on 10 vuosia. Ja tämä asettaa aika kovat ehdot myöskin sille yritykselle. Tuossa taisi olla siinä, minun tekstissä oli tämä meidän FISE-sopimus, Suomi-Ruotsi-sopimus, joka tehtiin vuonna 1924, joka on Suomen ja Ruotsin puolustusvoimien kanssa tehty. Ja sopimus on kaiken kaikkiaan kesto 30 vuotta. Siellä on 3 optiota ja 1 kiinteä jakso 10 vuotta plus sitten optiot. Eli tämä on hyvin pitkäjänteinen. Eli kokonaiskesto tällä projektilla yleensä on 3-5 vuotta ennen kuin se tilaus tulee. Pisimmät omat kokemukseni on lähemmäs 10 vuotta meni ensimmäiseen tilaukseen. Ja elinikäpalvelu on sitten 10 vuosia. Ja tämä on perinteisillä tuotteilla, ehkä näillä uusilla innovatiivisilla tuotteilla tämä ei välttämättä päde. Eli nämä, mitä mä nyt kerron, nämä on kokemuksia, miten Sako on kokenut. Se ei välttämättä tarkoita, että kaikilla olisi samalla lailla. Sitten tässä vastuullisella toiminnalla kilpailuetua. Tämänkin voi jakaa monella tavalla. Mä olen lähestynyt tätä nyt niin kuin sidosryhmien kautta. Ja tuohon ensimmäisenä, nämä ei ole missään tärkeysjärjestyksessä, mutta tietysti ilman asiakasta ei ole kyllä mitään toimintaa, että siinä mielessä asiakas on aika keskiössä. Tuotteiden laatu on aina ja tulee aina olemaan keskeisessä roolissa, eli sen tarjottavan tuotteen pitää vastata niitä odotuksia. Se on niin kuin aina se lähtökohta ja se varmaan tulee säilyä jatkossakin. Tuotteen pitää olla toimintavarma ja turvallisia käyttää. Mutta tämän rinnalle on noussut hyvin tärkeä rooli yrityksen kokonaistoiminnan laatu, että toimitaan eettisesti oikein ja luonnonvaroja säästäen. Ja tuossa aikaisemmassa puheenvuorossa tuli esillekin, niin Sakon yksi pääteema viranomaiskaupassa on olla luotettava kumppani. Me emme korosta niinkään enää tuotteita, vaan me korostetaan, että me olemme kumppani asiakkaalle. Ja tällä tavalla sitten, kun tuotteet toimii on vastuullinen toiminta, niin vahvistetaan huoltovarmuutta ja myöskin turvallisuutta. Asiakkaiden tarjouspyynnössä jo tällä hetkellä on kohtia, joissa on tämmöisiä minimivaatimuksia yrityksen toiminnan eettisyydelle. Ja voi olla, että jos ei täytä näitä minimivaatimuksia, niin ei myöskään pääse edes tarjoamaan sitä tuotetta. Ja nämä yleistyy, että siinä mielessä tähän yritysten toiminnan laatuun jatkossa on syytä kiinnittää paljon enemmän huomiota kuin tähän asti. Ja vastuullinen toiminta, sillä lisätään asiakkaiden luottamusta. Sitten miten se näkyy tuossa brändiarvossa. Tuotteen laadun ja toimivuuden lisäksi brändin arvostuksessa korostuu entistä enemmän jälleen kerran yrityksen toiminnan vastuullisuus. Ja ei pelkästään sen yrityksen itsensä toiminnan vastuullisuus, mutta kaikki, jotka osallistuu siihen hankintaketjuun, osatoimittajat, muut yhteistyökumppanit,
niiden toiminnan laadulla on suuri vaikutus sitten siihen yrityksen brändiin. Se on hyvin merkittävä, että kokonaisketju pitää olla hyvä. Sitten kilpailukyky. Uskotaan vahvasti, että toimimalla tehokkaasti, materiaali- ja energiaa säästäen, optimoimalla kaikki valmistusprosessit, niin pitkällä aikavälillä tämä selvästi tuo kustannussäästöjä ja kilpailuetua. Erottuminen kilpailijoista. Nykyään ehkä ennenkin tuotteet ja palvelut on aika lähellä toisiaan. Vastaavia tuotteita on olemassa. Niin hyvin vastuullisella toiminnalla ja luotettavalla toiminnalla voi erottua eduksen kilpailijoista. Riskien pienentäminen. Vastuullisella toiminnalla voi pienentää toimitusketjun riskiä ja ehkä hyvin tärkeää tuossa on, että mainehaitan riskejä. Me varmaan kaikki tiedämme, että maineen voi menettää kyllä hyvin nopeasti, mutta sen takaisin saaminen on todella vaikeaa. Henkilöstö, joka on yrityksen tärkein pääoma. Vastuullisella toiminnalla lisätään houkuttelevuutta ja varmistetaan sitä kautta, että saadaan hyvä henkilöstö töihin. Ja tärkeää on sitten, että toimitaan. Hyvä olla yrityksellä aina omassa toiminnassa arvot, mihin se toiminta pohjautuu, ja sitten todella toimitaan niiden arvojen mukaisesti. Henkilöstön vaikutusmahdollisuuksien lisääminen on vahvasti kasvanut. Luodaan erilaisia vaikutusmahdollisuuskanavia ja hyödynnetään sitä kautta henkilöstöltä saatuja etuja ja kehitysideoita ja oikeasti toteutetaan niitä. Mieluummin vähän ja hyvin toteutetaan kuin paljon ja vähän huonosti. Tämä sitouttaa henkilöstöä ja ehkä tänä päivänä kaikkein tärkeintä on luo uskoa ja turvallisuutta tulevaisuuteen. Nyt eletään aikakaudessa, jolloin se tulevaisuuden näkyminen pikkusen hämärän peitossa, että mitä tästä on tulossa. Ja sitten omistajien ja sijoittajien arvostus. Omistajat arvostavat entistä enemmän ja kiinnittävät huomiota yrityksen toimintatapoihin ja ovat silloin, jos yritys toimii vastuullisesti, niin se helpottaa rahoituksen saamista ja sitä kautta turvaa tulevaisuutta. Tähän on näihin toimintoihin liittyen ja laadukkaisiin toimintoihin liittyy erinäisiä sertifikaatteja. Tuossa oli tuo NATO äsken esillä. Siellä on myöskin sellainen sertifikaatti kuin AKAPPI nimeltään, joka edellytetään, että voi toimia niin kuin NATO-organisaation toimittajana. Siellä on useampia eri sertifikaatteja ja tässä on yksi tämmöinen viimeisin, on tämmöinen ympäristö-, sosiaalinen, taloudellinen vastuu, eli ESG, mikä on hyvin tämmöinen pinnalla oleva asia. Ja tämän vaatimukset kasvaa, että useammalla yrityksellä pitää olla, ja tähän on pakolliseksi tullut jo suurille pörssiyhtiöille ja tulee pikkuhiljaa sitten pienemmille yrityksille. Ja ajankohta sattui ja hyvin, kun Sako julkaisi viime viikolla ensimmäisen oman julkisen ESG-raporttinsa, että on edennyt vähän tässä asiassa. Ja näillä on erittäin suuri merkitys niin kuin tulevaisuudessa, että pystyy toimimaan näillä alueilla. Tuossa on vähän tulevaisuuden kuva. Tässä nyt nojaa vähän edelleen Sakon tuotteisiin, mutta se voi olla niiden käyttö jatkossa osittain jo tänä päivänä tuomosta. Tuossa jos tarkkaan katsotte, niin että taida yhtään sotilasta löytää tuosta kuvasta. Sotilas on edelleen operoimassa, mutta se on siellä jossakin, ei välttämättä enää tuossa niin lähellä tuota asetta, että ne voi liikkua tuolla ilmassa tai pyörillä tai telaketjuilla tai sitten on paikalla olevia asemia. Tämä on varmaan se tulevaisuus, mihin tullaan menemään, jolloin tulee vahva kehitys tämmöisiin älytähtäimiin ja tulee tämmöinen softa mukaan näihin kaikkiin aseisiin. Tämmöinen yhteenveto. Puolustusteollisuudella tällä hetkellä menee hyvin. Ja tuossa aikaisemmin jo kuultiin, että
jokainen maa tulee investoimaan lisää. Täällä on paljon toimintamahdollisuuksia. Yrityksen arvot tulee olla selkeästi kommunikoitu eri sidosryhmille ja perustoiminnot pitää olla hyvässä kunnossa, mistä on hyvä ponnistaa. Se, että tarjottavan tuotteen ja palvelun tulee vastata asiakkaan vaatimuksiin, se ei muutu miksikään, se on kumminkin se lähtökohta, että se pitää olla vastata niitä tavoitteita. Monet hankkeet vaativat pitkäjänteisyyttä. On erilaisia tuotteita, ne on eri jänteillä, mutta myöskin vuosia voi mennä ennen kuin tulee mitään. Ja uskottavuus syntyy eri toimintojen yhteisenä tuloksena, jolloin kaikki osa-alueiden tulee olla kunnossa. Ja teemme sopineet kenraali Kivisen kanssa luotettavan kumppanin arvostusta, mutta meillä on täällä lopuksi mullakin tämä, että tuloksena on saavuttaa luotettavan kumppanin arvo, eli nimenomaan se kumppanuus on se tärkeä tässä. Tätä emme sopineet keskellä, mutta sattui hyvin, että puhuimme samasta asiasta. Kiitos, tämä oli minun osioni. Jäikö meille aikaa? Pikkusen jäi. Heräsikö jotain kysymyksiä? Nyt olisi tilaisuus kysyä mieheltä, jolla on vuosikymmenien kokemus syvästä bisneksestä. Vai oliko sen verran tyhjentävää? Hyvin otit ton. Itsellä tuli mieleen, kun tuossa livautit tuon ESG:n ja näin poispäin, niin kuinka hyvin Sako tai toistenpäin voi sanoa Perettani livahti tähän, sujahti tähän siinä vaiheessa, kun oliko siellä olemassa jo? Ja itse asiassa me ei ollut vielä olemassa, että Peretta oli tullut pikkasen aikaisemmin ja Peretta on hyvin paljon niin kuin omistajana, tuossa jäin sanomatta, että Sakon omistaja on italialainen perheyhtiö Peretta, jolla on tänä vuonna merkki vuosi täyttää 500 vuotta tänä vuonna, että juhlimme myös 500-vuotisjuhlia tässä, että Sako on 100-vuotias yritys ja olemme junioria tässä perheyhtiössä. Niin Peretta on hyvin edelläkävijä ollut tässä ja sieltä meilläkin tämä ESG-toiminta on sitten, niin kuin Peretta on tehnyt just 2-3 vuotta aikaisemmin ja nyt me saatiin myöskin oma virallinen ja julkinen, se löytyy netistä se Sakon vastuullisuusteema nyt jo. Se oli viime viikolla julkaistu, sinällään ihan hyvä ajankohta. Kyllä, kyllä. Muutenkin ilmeisesti se ei ollut kovin kitkatonta, kun luottamus syntyi Peretan ja teidän välillä. Ja jos mä olen ymmärtänyt oikein, niin sinä olet ollut tietynlainen luottomies Italiaan päin. No kiitos, joo. No mä tässä pitkään ollut ja kai se 20 vuotta on saanut tässä olla, niin kai se jonkinlainen osoitus tietysti on jotain asioita ehkä tehty ihan oikeinkin. Että omistaja on ollut erittäin hyvä ja investoinut Suomeen tosi paljon, että Sako on siitä ajasta, kun Peretta on tullut omistajaksi, niin Sako on 8 kertaa tainnut liikevaihto kasvaa ja henkilöstöäkin on tullut 3-kertainen määrä, että he on ollut erittäin hyvä omistaja ja isot investoinnit on tälläkin hetkellä siellä menossa, että uskotaan vahvasti, että tämä puolustusvälineen teollisuuskin kasvaa niin kuin nyt nämä jokainen maa satsaa, niin kyllä me uskotaan, että sitä osa tulee sitten Sakollekin. Riihimäellä parhaillaan nimittäin siirretään katua sen takia, että Sako haluaa laajentaa. Eli kaupunkiin päin ilmeisesti on aika hyvät suhteet. No joo, siinä oli vähän hassu tilanne, että meillä tie Sakon välistä, omistajien maiden välistä meni tie, niin nyt se tie hyvässä yhteisymmärryksessä kaupungin kanssa siirretään sen rajan toiselle puolelle, me saadaan yhtenäinen alue sitten. Kyllä. Jos ei muuta, sieltä tuli, olkaa hyvä. Pertti Immonen huoltovarmuusorganisaatio Milpoolista. Olisin kysynyt, miten tämä huoltovarmuus tulee näkymään tulevaisuudessa erilaisissa tarjouspyynnöissä ja sopimuksissa, että miten viranomaiset kenties käyttää tätä huoltovarmuuslauseketta näissä sopimuksissa, mitä esimerkiksi teidän kanssa tehdään tai on tehty jo tähän mennessä? Kiitos, hyvä kysymys. Itse asiassa tämä Suomen, Ruotsin ja Sakon välinen kolmikantasopimus, niin sen peruskriteeri oli huoltovarmuus. Siitähän oli myös oikeusprosessit menossa, mutta ne on nyt kaikki taklattu ja korkeimman hallinnon oikeuden päätös on, että valitus hylätään. Sen keskeisenä oli nimenomaan huoltovarmuus. Ja me olemme siinä luvanneet, että Sako vastaa näistä tuotteista sen 350 vuotta eteenpäin. Ja jollei sitten Sakoa jostain syystä olemassa, mitä emme kuinka usko, että olemme olemassa, kun on jo 500 vuotta omistajakin ollut olemassa, niin me olemme varmistaneet sitten myöskin sen, että joka tapauksessa niitä osia tullaan tekemään Suomen-Ruotsin alueella
jos ei ole Sakoteen, joku ne tekee. Eli ne on täällä huoltovarmuusnimissä, nimenomaan tällä alueella ne kaikki komponentit. Hyvä kysymys todellakin. Ja kello on 10, joten kiitämme Raimoa ja jatketaan ohjelmassa eteenpäin. Kiitos.